Pelaa lyhyen viereen Korsunoville, käyttää palloa laidassa Kuismalla. Keskellä alhaalla Kohonen. Keskiviivalla yrittää syöttää ja nyt Sovo 2-0 vastaan. Istrefi ja iskee kauden avausmaalin. Someron monitoimitalolla ajassa 11-10. Liikavauksessa kaudella 25-26. Kympin vetäjänä. Appi tulee 5 metriä vastaan, mutta ei auta. Niemelä pamauttaa pallon oikeaan yläkulmaan itsestään katsottuna ja vasemman jalan vetoa tulossa, ellei sitten pelaa vasemmalle Muslim Marjeville tai oikealle Antti Korhoselle. Arber Istrefi maalin edessä ja Istrefi ohjaa Sovo 2-1 johtoon ajassa 33-56. Ja näin on Niemelä saanut luvan laukoa. Pallo saman kulmaan, mutta nyt tällä kertaa alas. Peli 2-2. Eli pallo pelataan suoraan maalille. Appi lopulta saa pallon käsinsä nopeasti. Pallo Korhoselle eteenpäin. Maalin eteen Oras. Ja Oras painaa pallon yläkulmaan ja Sovo 3-2 johtoon jatkoajalla ajassa 43-50. Ja näin Riku Oras esittäytyy uudelle joukkueelleen ja lähtee pyörittämään 5-4 Sovon kenttä päätyy. Kohonen laukkuu, Appi torjuu ja Appi ratkaisee koottelun iskemällä pallon tyhjiin 4-2 ajassa 44-14. Anvar keskiviivalle, kunnas lähtee hakemaan jalkavapaaksi, mutta vedon tiellä on Korsunov. Ja Marjev siirtää viereen Istrefille, joka ei osu tyhjään maaliin. Se jättää vielä pienen sauman, 15 sekuntia jäljellä. Se on hyvin ohut se Maxien lanka. Ja nyt se lanka on melkein loppunut. 2 maalia pitäisi vajassa 10 sekunnissa tehdä. Mutta Kohonen, loistava Max sommitelma.